Tulihan meillä viime satsis myös tämmönen Celsiori, että oli jäänyt vähän piiloa tänne, niin. Ja tää Aristo kans unohti tossa näyttää. Mutta se tuli kans viime satsis. Tänään on suht paljon kuvannut noita autoja, että saa kuvia nettiin. Mä nyt kävelen tästä tohon autotekille. Käyn hakemaan se Crown Estate sieltä. Siinä oli renkaat suht sliksit. Siellä vaihdettiin sit uudet kesärenkaat sinne alle. Mä en tiedä kuuluuks tää ollenkaan, kun täällä kohisee näin paljon. Mä katon. Kyllä tosta ihan hyvin puheääni kuuluu. Mä en tiedä katsotaan miltä se kuulostaa sitten koneella. Mä haen nyt sen Crownin tosta autotekiltä. Mä vien sitten sen tonne huollon puolelle. Siellä sitten huoltaa auto kondikseen, jos jotain vikoja löytyy ja näin, ja laittaa kuntoon. Mä otan samalla se Odyssey, minkä mä vein viimeksi sinne, niin se on nyt valmiina noudettavissa, niin tuodaan se sitten tuohon talolle. Tässä on jo kaksi kertaa nämä valot vaihtunut vihreäksi, mutta nämä ei ole vaan liikahtanut tuohon mihinkään. Nyt tultiin tälle kaistalle, että päästäisiin näistä ohi. Mutta joo, katsotaan, mennäänkö seuraavalla kerralla. Jos se kolmas kerta toden sanoo, ei sano. Sinne jäi, ei onnistu. Totta kai se on ihan ymmärrettävää, että siinä vasta varmaan harjoiteltiin ajamista ja näin, mutta. Nyt on ne tehty ja Honda hitusen tipahtanut, mutta ei sekään nyt ihan kauhean paljon. Lähinnä et renkaat ei ota mihinkään kiinni. Ja ylläri sama auto edessä. Ei meillä ole kuin näitä RB1 Odysseyt, tai siis RB2 neliveto, tämä on RB1, yksi meillä on leimalla. Se pitää vielä hakea tähän riviin, yksi RB3 on meillä sisällä. Noita ihan hyvin tähän kertynyt. Takaa tähän ne näyttää tolta. Tässä nyt työpäivä pulkassa ja nyt mä menen himaa päin. Pääsee Inka nukkumaan. Inka on vetänyt tuossa yövuoron jälkeen ihan lapsenvahtihommiin. Ei ole ehtinyt nukkua yhtään ja sitten menen sinne ja se saa sitten käydä koisiin. Toi viimeinen auto, mitä mä tuossa kuvasin, mulla oli tää kamera, tää järkkäri, mikä nyt, millä mä nyt kuvaan, niin se oli mulla kädessä. Ja tota, mä kippasin samaan aikaan penkkiin ja se kippasi niin nopeasti, että se veti mun kamera ton läpän näytön ihan niinku osiin. Kahteen osaa murtu siis kokonaan. Katsotaan, joku soittaa. Moro moro. Joo joo, palataan. Noni, moi moi. En tiedä mihin mä nyt jäinkään tossa. Mut siis joo, kameran näyttö, tai toi näyttö hajos ja näin. Mä avasin, mä purin sen, liimasin, taitoin takas ton peltiosan ja näin. Mä sain sen jotenkin nippuun. Nyt se vähän takertelee, ei mahu kunnolla, miten se alunperi liikkuu. Mä en tiedä kattaaks vakuutukset mitäkään tollasta, mutta mennään nyt tällä. Mut joo, mä lähden tästä nyt rullaa himaa päin. Heittäkää ihmeessä kommenttia, jos te haluisitte, että mä tekisin jonkinnäköistä koeajosettiä tästä kyseisestä autosta. Tästä aikaa mä pääsin nyt taas aamulla tekemään autoa. Mä tulin nyt Previstä tekemään. Mä tossa aikaisemmin kokeilin tuo yhteen kaareen tollasta Janin ehdottamaa tuolta Stirvelin automaalikaupasta tollasta epoksikittiä tuohon pohjalle saumoihin. Eli kaikki saumat vedän epoksikitillä. Sen kitin läpi ei tuu kosteus, eli jos tuolta pyöräkotelon puolelta vettä tulisi, niin se ei tuu siihen kittiin sitten siitä läpi. Mä näytän se tosta. Ihan hieman on sitä tosta hionut, mutta tuo sauma päälle mä oon tolleen levittänyt ja sit mä hion sen tosta tasaiseksi. Siitä se pikkuhiljaa sitten rupee hahmottumaan. Tää on Mipan tätä kittiä, tässä sitten hartsi. Suhde näihin on 2:1. Tää on tosi helppoa levittää, se ei ole mitenkään juokseva eikä se ole liian paksua, vaan se oikeasti saa silleen suht hyvän pinnan jo siinä levitysvaiheessa. Sellaiset 15-20 minuuttia tässä on aikaa niin työstää ja levittää tota. Mä nyt hion tän loppuun ja sitten mä vähän näytän, että miltä se näyttää. Mä vedän varmaan sellaiset kohdat uudestaan, mihin on tarvetta vielä. Sais sellaisen suht hyvän pohjan ja tällä jo valmiiksi. Mut ei siinä, mä nyt rupeen hiomaan, niin palataan kohta.
vastapuoli. Siinä on nyt hiottu jonkun verran. Sitten periaatteessa nämä kaikki muutkin kulmat pitäisi tehdä. Mä teen nyt yksi kerrallaan. Tosiaan ennen kuin sitä kittiä levittää, niin rasvanpoistoaineella eka pyyhkäisee pellin puhtaaksi ja sitten sen jälkeen kuivaa heti perää toisella liinalla. Niin tätä sitten se on levitystä vaille. Epoksikitti kun oli hiottu ja putsattu, sen jälkeen mä laitoin tällaista multisuperflex-kittiä tohon. Se on sitten helposti työstettävää. Mä laitoin sitä nyt aika runsaasti tohon, niin sitten saa hiottua, ei tarvi koko ajan lisäillä uudestaan. Sitten huomenna aamulla mä sitä hion siitä. Kello on nyt 7-9 alkaa duunit, mut mä ajattelin, että mä rupean nyt näitä uusia autoja duunaamaan. Näiden kanssa on aika paljon pyöriteltävää. Ja tosiaan vaikka mulla olisi nyt aikaa tehdä noita muita kaaria, mä haluan edetä yksi kaari kerrallaan. Ei tuu sit juostekustu vedetty läpi. Mä toivon, että tänään tuli etuvanteet tohon SMX:ää. Sit mä vein sinne heti tohon rengasliikkeeseen. Siellä heitetään sitten renkaat saman tien päälle. Sit mä voisin heittää ne SMX:ää alle. Toivotaan, että ne tulis tänään. Mä lähden nyt tätä IS350 viemään huollon puolelle. Huollossa kun ei ole toista autoa, niin mun pitää ottaa tämmönen sähköpotkulauta mukaan, niin tällä mä kruisailen sit takaspäin huollosta. Kätevästi tosta nippuu ja sen mä viskaa kyytiin. Mä tajunnut, että kun mä otan kameran mukaan, mulla ei ole mitään mihin mä laitan sen, niin tästä pitää nyt varovasti mennä sitten talolle päin. Vähän hahmottelin, että miltä se näyttää, kun etulippa ja sitten noin helmat paikallaan. Ei tullut siihen tänäänkään etuvanteita, jospa huomenna tulis. Taas jälleen kerran työpäivä päättynyt. Nyt mä menen kotiin päin. Tänään sai tehty kaupat tosta Toyota Mark 2:sta. Siitä yksi Jeetset GTE IRV:stä. Asiakas varmaan tulee noutamaan tossa kuun lopussa. Siitä meni Robille nyt tää helmiesvalkoinen BB ja ei siinä, onnittelut uudelle omistajalle. Sieltä tuli nyt muutama satsi vanteita. Katsotaan, jos nyt olis SMX:n etuvanteet tässä. Toivotaan, että parasta. Kyllä vaan. Siinä ne ois. Mä vien ne nyt tästä saman tien autotekille, niin saadaan renkaat päälle ja vois tänään mahdollisesti heittää sitten kesävanteet alle. Käyn nyt viemässä suoraan noin vanteet tonne rengasliikkeeseen ja autotekille ja katsotaan, jos ne heittäis renkaat saman tien päälle. Renkaat on ainakin valmiiksi tilattu sinne. Jätetään, jos sais kesävanteet tänään alle. Täällä vähän ruuhkaa. Katsotaan natsaaks miten. Aku lupas heti vääntää tästä. Kyllä, noin. Niin. Emo sanoo, että ei kerkeä, mutta aku kerkeä. Aku kerkeä. Siinä on isoja pientä. Renkaat hoitu saman tien vanteiden päälle ja iso kiitos Akulle, että sai otettua ne saman tien työn alle. Mä nyt viskaan ne SMX alle ja katsotaan miltä se sit näyttää. Kyllä sitä pitäisi saada vähän tiputettua, että se näyttäisi hyvältä, mutta sen näköinen se on. Nyt olisi päivä pulkas ja mä menen nyt hakemaan benkun, kello on 4. 5 pitää olla jo haettu se. Niin mä käyn nappaa benku himoa.
Seuraavaksi tuohon pitää noin lyhkäisemmät iskarit hommaan, niin saadaan sitten tuo ylimääräinen rako tosta pois. Takana se on ihan suht kohtuullinen, mutta sitten edes on aika jäätävä toi väli. En tosiaan työpäivän jälkeen ehtinyt missään vaiheessa ottaa mitään settiä ja muutenkin meni niin aikaisin aina nukkumaan sitten ja eikä jaksanutkaan. Tää oli tämmönen setti tällä kertaa. Mä ajattelin, että huomenna mä voisin tehdä My Day-pätkän. Eli katsotaan mitä mun päivää sisältyy ja mitä kaikkea päivä tuo tullessaan. Tuun pyörähtämään Vantaalla päin ja katsotaan jos jotain makeita kalustoja löytyisi sieltä suunnilta. Mutta kiitos kun olit mukana ja me nähdään taas ensi videolla. Se on moikka!